Tuossa vähän jännitti, kun sisar alkoi puhumaan ja mä ajattelin, että se puhuu mun koko puheen tässä nyt alkupuheekseen. Ja mä rupesin jo miettimään, että mitäköhän mä vetäsen sitten. Mutta ei se mitään. Se oli erittäin hyvä, kun sisar toi ton asian, koska tälleen pyhä henki joskus toimii. Että kokous menee tämmöisessä yhtenevässä linjassa ja mullakin on ollut niin kuin sydämellä jotain sanoa tuosta henkilökohtaisen valvomisen välttämättömyydestä. Nimittäin mehän ollaan suhteessa Jeesukseen. Suhteella pääsee taivaaseen. Suhteella Jeesukseen. Tämä on henkilökohtainen rakkaussuhde Jeesuksen kanssa. Tämä ei ole työsuhde, tämä on rakkaussuhde. Jeesus muuttaa meitä. Hän on tullut asumaan meidän sydämeen ja hänellä on visio sinusta ja minusta tehdä meistä enemmän itsensä kuvan kaltaisia. Että hän saisi enemmän näkyä meissä. Jeesuksella on visio siitä, että me kasvetaan pienuuteen päin ja hän saa kasvaa meissä suureksi. Ja Jeesus todellakin tekee työtä. Vanhurskaan polku kirkastuu kirkastumistaan aina sydänpäivään saakka. Aina siihen saakka, kun Jeesus tulee takaisin meille kaikille. Hän tulee meitä noutamaan, hän tulee ja ilmestyy. Tai sitten henkilökohtaisesti, kun tästä viimeisen henkäyksen hengität ja Jeesus tulee sinun kohdallasi ja sun iankaikkisuus alkaa. Jos oot uskossa, niin saat päästä sinne ihanaan autuuteen, täydellisyyteen ja iankaikkisuuteen Jeesuksen kanssa. Ja siihen päivään asti on luvattu, että jokaisen tämä meidän polku kirkastuu kirkastumistaan. Tuntui miltä tuntui. Jeesus kirkastaa sun polkua ja sinua, ja vaikka ulkoinen ihminen tässä pintapuolisesti rapistuu, rypyt syvenee, pikkasen selkää kolottaa niin kuin enemmän, Raamattu sanoo, että sisäinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu, joka päivä, tuntui miltä tuntui. Jeesus tekee koko ajan työtä, hän uudistaa sua, hän muuttaa sua enemmän oman kuvansa kaltaiseksi, tämä kaikki on armosta, rakkaussuhteesta ja hänen tekoa meissä. Mutta on myös se puoli ja se tosiasia, että meidän henkilökohtainen valvominen on aivan välttämätöntä. Joku sisar, te olette varmaan kuullut tämän, mutta mä sanon se uudelleen. Ja itse asiassa, kun mä tulin uskoon, niin olin yhdessä semmoisessa päivärukoussolussa, missä yksi sisar oikeasti oli vähän miettinyt tätä, että mitä tästä valvomisesta pitäisi ajatella. Että tarkoittaako se nyt ihan oikeasti sitä, että niin kuin öisin ei nukuta. Niin sitä se ei tarkoita se valvominen, vaan kyllä Herra antaa ihan yhtä hyvin hänen nukkuessaankin. Kyllä meidän kaikkien täytyy nukkua. Jeesuskin nukkui, se on ihan varma. Kyllä mä uskon ja opetuslapsetkin nukkui, väkeviä olivat. Joku sanoi jopa näin, että jos haluaa elää oikein vanhurskasta elämää, niin pitää nukkua paljon. Niin ei kerkeä tekee syntiä. No joo, hupi saakoon sijansa. Kolossalaisten 4:2. Olkaa kestäväiset rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaa. Sana valvokaa. Matteus 25:13. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Luukas 21:34. Mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teidän sydämienne raskauta päihtymys ja juoppous eikä elatuksen murheet, niin että se päivä yllättää teidät äkkiä arvaamatta, niin kuin Paula. Sillä se on saavuttava kaikki, jotka koko maan päällä asuvat. Valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paetaksenne tätä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Näin lopun aikojen edetessä musta tuntuu, että tämä valvominen, tämä on aina vaan tärkeää. Tämä oli Jeesuksen aikana, tämä oli tosi tärkeä asia. Jeesus puhui tosi paljon valvomisesta ja rukoilemisesta. Tarkkailkaa asioita, valvokaa, pitäkää itsestänne vaari ja rukoilkaa. Mua on puhutellut Juudaksen kirjeessä sen ensimmäisessä luvussa jakeessa 17 ja siitä eteenpäin tämä kohta tällaisesta myös puhuvalvomisesta ja rukoilemisesta ja itsensä niin kuin pidättämisestä ja pysyttämisestä Jumalan rakkaudessa. Mutta te rakkaani, muistakaa nämä sanat, mitkä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen apostolit ovat edeltä puhuneet sanoen teille. Viimeisenä aikana tulee pilkkaajia, jotka vaeltavat jumalattomuutensa himojen mukaan. Nämä juuri saavat aikaan hajaannusta, he ovat sielullisia, henkeä heillä ei ole. Mutta te rakkaani, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle, rukoilkaa pyhässä hengessä ja pysyttäkää niin itsenne Jumalan rakkaudessa, odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen laupeutta iankaikkiseksi elämäksi. Rukoilkaa pyhässä hengessä, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle. Mä en tiedä, onko sä kattonut noita sanan suolapaloja, mitä on tullut YouTubeen.
on puhunut siellä rukouksesta ja nyt viimeksi vissiin sanasta ja käy seurakunnassa. Mutta ei se mitään, jos sä oot kuullut tämän uudelleen, niin älä keskeytä minua, mä haluan kuulla sen uudelleen. Kun tässä sanotaan, että te rakkaani, rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle, rukoilkaa pyhässä hengessä. Rakentakaa itseänne pyhimmän uskonne perustukselle. Mikä on pyhä? Raamatun sana pyhä tarkoittaa Jumalalle erotettua. Se on Jumalalle erotettu asia. Meidät on kutsuttu pois tästä maailmasta, meidät on erotettu nyt Jumalalle ja me kuulumme hänelle. Ja kaikkein pyhin aika, mitä me voidaan viettää, on Jeesuksen kanssa kahden kesken vietetty aika. Rakennamme itseämme pyhimmän uskomme perustukselle. Mä ajattelen sen näin, että se usko ja se rakentaa meitä, ja kun me ollaan ja rukoillaan pyhässä hengessä, vietetään aikaa aivan kaksin kesken Jeesuksen kanssa. Se on mitä parasta rakentumista, tärkein asia. Se on numero yksi asia, sinun ja Jeesuksen henkilökohtainen rakkaussuhde ja sen vaaliminen. Jeesuksen kanssa keskusteleminen, hänen eteensä, hänen luoksensa meneminen, irrottaa aikaa sun arjesta, ottaa aikaa ja mennä juttelemaan Jeesukselle, keskustella hänen kanssa. Rakenna itseäsi pyhimmän uskosi perustukselle. Se on sitä kaikkein erotetuinta aikaa Jeesuksen kanssa. Se on jotain niin pyhää ja ainutlaatuista, että kun sä jopa yrität kertoa siitä sun kavereille, mitä sä oot kokenut uskon ystäville, sä oot viettänyt Jeesuksen kanssa aikaa kahdestaan rukouksessa, ja sä huomaat, että se saastuu jo heti, eikä se saa oikeutta, kun se pääsee sun suusta ulos. Sä yrität kertoa jollekin siitä, kun sä kohtasit Jeesusta kammiossa kaksin kesken, niin ei se oikein saa oikeutta. Ja sitten se vastaanottajakin, kun sä yrität kertoa sitä parhailla mahdollisella tavalla, mitä sä oot Jeesuksen kanssa kaksin kesken kokenut, niin se heti jo niinku tahraantuu. Esimerkki, mitä tämä voi tarkoittaa, nyt tämmöinen vähän karkea esimerkki, esimerkiksi minun ja Pian välinen suhde, rakkaussuhde. Ja meillä on omia juttujamme, kaksinkeskisiä asioita. Jotain semmoisia hassuja asioita, mitä mä tiedän mun rakkaasta vaimostani Piasta, on esimerkiksi, kun hän harjaa hampaita, niin hän alkaa kutittaa nenästä. Ja se on joskus hauskan näköistä, kun hän harjaa hampaita, niin hän niin kuin samalla saattaa rapsuttaa nenää näin, kun sitä kutittaa nenän päässä, kun se harjaa hampaita. Ja mä näen jo joitain teitä naurattaa, mutta jotkut on niin kuin, että miksi sä niin kuin edes sanot ton. Se on jotain niin minun ja Pian välisiä asioita, semmoisia meidän henkilökohtaisia juttuja, että se jo vähän niin kuin saastuu, kun mä sen jo sanon niin kuin näin ääneen, niin se tuntuu niin kuin oudolta. Eikä se niin kuin teistä tunnu ehkä välttämättä yhtä hassulta kuin minusta, eikä se saa sitä, mutta se on niin kuin mun ja Pian välinen semmoinen hauska asia. Sama sun ja Jeesuksen välillä on henkilökohtainen suhde. Ja mä toivon, että meillä jokaisella se suhde voi hyvin. Sille suhteen hoitamiselle on paljon aikaa. Se on sellainen asia, että sä oikein odotat sitä hetkeä päivässä. Ja se oikein on semmoisena, ei taakkana, vaan semmoisena ihanana rakkauksen vaatimuksena. Mä saan mennä Jeesuksen kanssa. Oi, mä saan taas mennä kuule. Laitan mä sitten lumpiot lattiaan tai kävelen mä sitten kämpässä antennit pystyssä ja pistäks mä jotain musiikkia ehkä vähän. Ja millainen ikinä se onkaan se sun ja Jeesuksen kanssa oleva hetki. Mutta toivottavasti se on ja se voi hyvin. Koska siitä, mä uskon, että siitä lähtee niin kaikki. Sun hengellinen semmoinen hyvinvointi. Totta kai, kaikki on armoa. Eikä Jeesus tarvii sitä meidän aikaa. Sekin täytyy muistaa. Ei Jumala tarvii niitä mun rukouksia ja niitä mun musiikin kuuntelemisia ja näitä. Mä tarviin sitä. Eikä se itse asiassa, jos se joskus jää välistä, niin ei mun pelastus siinä mene. Täytyy muistaa se asia. En mä pelkää sitä, jos mulla jää tää rukous välissä. Mä oon jossain kiireellisessä aktiossa ja siellä tulee aika lyhyet rukoukset ja ei oikein kerkeä lukea sanaa. Ei mun pelastusvarmuus on näissä. Mutta jotain semmoista, mikä mua pelottaa, jos mä menetän nää, niin mä en halua, että mun ja Jeesuksen välinen suhde etääntyy. Oot sä joskus kokenut henkilökohtaisessa valvomisessa sitä? Mä ainakin väitän, että joskus aina aika ajoin tuntuu siltä, että näistä asioista on tosi helppo luopua. On tosi helppo niin kuin vetäytyä tietyllä tavalla. Ja sit kun sä yrität ottaa takaisin sitä, niin kuin mitä sä oot niin kuin kokenut siinä rukouksessa, niin se tuntuu, niin kuin, että pitää pikkasen niin kuin rämpiä ja nähdä ehkä vähän vaivaa, että pääsee taas niin kuin siihen, missä on oltu. Mutta se vaiva kannattaa nähdä. On ollut semmoisia hetkiä, koska ei se ole niin automaatio. Olen mäkin rukoillut semmoisia rukouksia. Jeesus, anna mulle taas rukouksen palo takaisin. Se on armosta, se on lahjaa, että on ihana elävä rukous.
Se on armosta ja se on lahjaa. Se ei ole pelkkää uurastamista. Se on ihan oikeasti armoa, että Jeesus antaa sulle ihanan janon itseensä. Ja sitä saa vielä pyytää lisää. Hän on niin armollinen ja hyvä Jumala, koska se jos joku on raamatullinen rukousaihe, että sä pyydät janoa Jeesuksen puoleen. Sä pyydät, että Jeesus, anna mun rukouselämän olla palavampaa. Anna mun päästä taas siihen, että siitä tulee mun päivässä semmoinen ihana hetki, että mä Jeesus tuun sun eteen ja rukoilen. Vietän aikaa sun kanssa kahdestaan. Sitä saa pyytää ja rukoilla. Jeesus haluaa vastata siihen. Semmoinen puhutteleva esimerkki tästä. Raimo Rahnasto kertoi joskus, pitkäaikainen Jumalan oikein semmoinen sotaveteraani ja oikein paljon nähnyt asioita, pystyttänyt seurakuntia, nähnyt herätyksiä. Hän yhdessä puheessaan tosi mielenkiintoisen ajatuksen toi. Hänellä meni kerran vuosi niin kuin elämästään, yksi kesä, sesonkin meni elämästään niin, että hän laittoi nämä hengellisen elämän harjoitteet Jumalan sanan edessä olemisen ja rukouksen vähän semmoiselle ehkä niin sanotulle B-paikalle. Hän meni paljon veneellä saareen ja mökille ja teki ei mitään syntiä. Hän teki ihan hyviä asioita, mutta hän kertoi, että hän ihan selvästi niin kuin pikkasen muut asiat tuli vähän niin kuin ykköspaikalle, ehkä niin kuin vähän tärkeämmäksi. Ja hän siitä kun niin kuin havahtui, niin hän huomasi sen, että Jeesus jotain sellaista terää on nyt menetetty. Ei pelastusta, mutta suhde Jeesukseen oli jotenkin etääntynyt, semmoinen tietynlainen hengen terä, mikä on niin välttämätön siinä hänen palvelutehtävässä, niin jotain on nyt tullut siihen, että nyt alkaa niinku terä tylsymään. Ei niin, että Jumala olisi ottanut armolahjoja, ei Jumala armolahjoja kutsumistansa kadu, ei heti tullut kiveä taivaasta niskaan, että siitä saat senkin surkimus, kun et ole rukoillut. Mutta hän alkoi huomaamaan jotain sellaista, että nyt niinku jotenkin on etääntynyt. Ja Jumala, tiedätkö, halusi opettaa Raimolle jotain. Hän sanoi, että hän sai vuoden myös huutaa Jumalan puoleen. Jumala laittoi hänet näkemään sen tärkeyden saada olla siinä niin kuin oman elämänsä ja oman kutsumuksensa siinä terässä ja voitelussa. Että se ei ole halpa asia, vaikka se on ilmainen ja armosta. Se ei ole missään nimessä halpa, eikä itsestäänselvyys. Se on niin arvokas, se on kallis, se on niin tärkeä ja se tehtiin ikään kuin Raimolle taas tärkeäksi. Hän sanoi, että hän vuoden itki ja huusi Jumala, anna se terä takaisin, anna voitelu, anna rakkaussuhteen palo. Kyllä hän rukoili, kyllä hän luki sanaa, hän oli matkalla taivaaseen, hän oli pelastunut, mutta se tehtiin taas tärkeäksi se rakkaussuhteen semmoinen läheinen väli Jeesuksen kanssa. Joskus Jumala voi joutua tekemään meille tämmöisiä, että hän tekee taas itsensä läheisyyden niin kuin meille rakkaaksi ja tärkeäksi. Et siitä ei saa tulla niin kuin liian itsestään selvää, että me aletaan pitää se halpana. Ja ymmärrä mua nyt oikein. Tässä ei ole kysymys sun suhteesta pelastukseen, vaan siitä palavuudesta, siitä sun, että sä oot oikeasti sellaisessa terässä, siinä sun kutsumuksen kärjen ytimessä, missä Jumala sua voi ja haluaa käyttää. Ja ketään toista sinua ei ole. Sun täytyy olla paras versio itsestäsi. Mun täytyy olla paras versio. Mä en voi olla muuta kuin Jari Korhonen. Mä voin olla huono versio siitä Jari Korhosesta, joka pitäisi olla. Tai sit mä voin olla Jumalan armosta ja suostua siihen kaikkeen, mitä Jumala haluaa mun olevan. Mutta mä saan myös kieltäytyä siitä. David Wilkerson sanoi joskus hienosti ja hän kuvaili semmoisessa Lunastaja saapuu Sioniin puheessaan sitä ajatusta ja sitä asiaa, että kun Herra tulee takaisin ja hänenkin kohdallaan koittaa se päivä, että hän on vaan kaksin kesken Jeesuksen kanssa. Jotenkin se, niin kuin se pyhä asia, niin kuin, että me kerran mennään kaikki Herramme eteen, me ollaan Jeesuksen edessä. Ei ole mitään syntituomioa siinä, mutta siinä on palkkatuomio. Meidän synti on käsitelty jo ristillä. Siinä ei ole silleen mitään pelättävää. Mutta jotenkin David, kun hän kuvaili sitä majesteetillistä hetkeä kerran Jeesuksen edessä, ja kun Danielin kirja sanoi, että ja ne, jotka monta vanhurskauteen saattavat, loistavat niin kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. Ja David, miten se niin kuin sanoi, että kyllähän tietää, että hänellä on armo. Hän pääsee taivaaseen ja sullakin on se armo, mutta hän haluaa enemmän. Ikään kuin ei sen päälle voi laittaa mitään. Se pelastus on oma pakettinsa, mutta ymmärtäkää, niin kuin, että hän sanoi niin kuin, ja sellainen kaipaus, että mä haluan sen kirkkauden. Mä haluan kaiken, mitä Jeesuksella on annettavaa. Mä en tyydy, mä en halua tyytyä tähän. Mä haluan kaiken, mitä Jeesuksella on annettavaa. Mä haluan olla niin lähellä häntä kuin on mahdollista. Ottaa niin kuin se, tiedättekö te, Johannes, apostolin, oli apostoleja 12. No yksi oli Juudas, hän meni omaan paikkaansa.
Mutta ne 11, jos ajatellaan nyt vaikka niitä 11, niin Johannes oli valinnut sen paikan, että hän oli ihan Jeesuksen syliä vasten ja lepäsi Jeesuksen rintaa vasten. Jotain sellaista asennetta, me halutaan olla niin lähellä Jeesusta. Me ei tyydytä, niin kuin meillä on kuollut, kuolemassa oleva usko aina laskelmoi. Mä oon rukoillut tänään 15 minuuttia, no niin nyt mä voin tehdä kaikkea muuta. Ja siitä tulee semmoista ihme laskelmoimista. Mä en ihan välttämättä osaa sanoa niin kuin sitä kaikkea, mutta Jumalan pyhä henki pitää täällä semmoista omaa raamattutuntia ja rakkaudellisesti tuo niitä asioita sydämelle, mitä itse kullekin sit on tarpeen. Jumala sen tekee. Miksi tämä on niin tärkeä tätä valvominen ja sen semmoinen niin kuin terän pitäminen? Ja jos sä oot ehkä niin kuin etääntynyt siitä, niin havahtuu huomaamaan se ja alkaa niin kuin anomaan sitä Jeesukselta ja pyytää sitä janoa. Senkin tähden, että et oikeasti Jeesus voi sua käyttää ja haluaa sua käyttää, niin tilanteet on myös niin kuin pahenemassa. Me eletään sitä aikaa ihan oikeasti, että Matteus 2, 4, 12, sanoo, ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus, mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Nämä on niin kuin sellaisia asioita, nämä lopun ajan niin kuin näyttämöt, missä me nyt ollaan, ja nämä asiat, mitkä menee eteenpäin, niin kuin psalmi 11 ja 3, kun peruspylväät murretaan maahan, mitä voi vanhurskas tehdä? Me eletään sellaisia aikoja, mitä just nimenomaan nämä sanat piti sisällään näissä jakeissa. Ja se meidän rakkaussuhde Kristukseen ja semmoinen Jumalasta meihin tullut rakkaus, mikä on ihanalla tavalla vuodatettu ja sitä vuodatetaan lisää tarvittaisiin pyhän hengen kautta meidän sydämiin. Ja sitten on vielä luvattu, kun me pysytään Jeesuksessa, niin hengen hedelmänä sitä jopa jatkuvasti kasvaa meissä. Että kyllä niin kuin Jumala antaa ja kasvattaa ja näin, mutta sitä tullaan koettelemaan sitä rakkautta. Ja tämä yleinen tämän maailman ilmapiiri ja nuo pahat uutiset ja tämä tilanteet, niin ne pyrkii kylmentää sitä näillä ikävillä, kylmillä tämän maailman viimoilla. Niin kuin sisar sanoi, että yksi on liha, yksi on tämä maailma ja yksi on sielu vihollinen, joka pyrkii sitä meidän valvomista ja sitä meidän rakkaussuhdetta Kristukseen sammuttamaan. Miksi se pyritään sammuttamaan? Siksi, koska jos siinä onnistuu vihollinen, niin silloin hän saavuttaa omat tavoitteensa. Mutta jos me saadaan olla meidän rakkaussuhteessa palavia, me pidetään Jeesuksen kanssa se rakkaussuhde silleen palavana, me mennään häntä lähelle, anotaan sitä, että Jeesus, anna sää janoa. Mussa ei sitä ole. Mussa ei ole Korhosen Jarissa ei ole mitään kytkintä, että tuosta sellainen enempi rukous päälle. Ei ole. Mäkin sitä joutuu vaan lahjana pyytämään. Nöyränä Jeesus, jos et sinä anna mun itseni ulkopuolelta sitä, niin mua ei kiinnosta pätkääkään nämä hengelliset asiat. Musta ei ole mitään sellaista pyhää Jari Korhosessa. Vain se, että mä olen nyt uusi luomus Kristuksessa. Se, mikä on vanha, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Jumalan henki, joka mussa on, ja tämä uusi, mitä hän on mulle antanut, vaikuttaa jopa sen, että mä haluan janota sitä, että mä saisin janota enemmän Jeesusta. Te ymmärrätte, että tämä on kaikki niin armoa. Ja jos tämä on monimutkaista, niin älä välitä. Joskus siinä käy niin, että menee pikkasen yli hilseen, mutta mä puhun. Ja musta tuntuu, että Jumala henki laittoi mut puhumaan tätä. Ja se, että sisar halusi puhua näistä ihan samoista asioista, niin se vahvistaa mussa sitä ajatusta, että tästä piti tänään oikeasti puhua. Ja nyt tää on niin kuin tosi tärkeää. Ajat viilenee, tää kylmä tuuli, tämän maailman asiat haluaa kylmettää. Useimpien rakkaus kylmenee. Me ei tarvitse pelätä, vaan Jeesus sanoo, nostakaa päänne. Meille ei sanottu, että pelätkää, vaan nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksen hetki on lähellä. Ja edelleen saadaan muistaa se, että meiltä ei kysytä, onko sulla voimaa tehdä toi, vaan Jeesus kysyy aina rakastavasti, tahdotko sinä, minä annan kyllä voiman. Minä annan voiman. Hän antoi oikeuden ja voiman tulla Jumalan lapseksi ja Raamattu vakuuttaa, että hän on voimallinen viemään hyvän alkamansa työn päätökseen. Kuka vie meidän uskomme päätökseen, minkä hän on alkanut? Jeesus. Jeesus vie. Ja mikä on uskon päämäärä? Sielun pelastuminen. Lopullinen ihana hetki, kun me saadaan nähdä Jeesus. Me saadaan ylösnousemusruumiit. Kaikki on täydellistä. Ennalleen asetettua. Jeesus on luvannut ihan oikeasti viedä tätä eteenpäin. Ja pidetään kiinni siitä, että ne osa-alueet, mitkä meille on annettu, että me voidaan alkaa himmentää näitä asioita, niin me ei ainakaan niin valita. Koska uskon voi menettää myös kylmenemisestä johtuvasta vetäytymisestä.
Se on tosiasia. Hebrealaisten 10.39 sanoo, ei turhaan, vaan ihan syystä, mutta me emme ole niitä, jotka vetäytyvät pois omaksi kadotuksekseen, vaan niitä, jotka uskovat sielunsa pelastukseksi. Niitä, jotka uskovat. On mahdollisuus vetäytyä. Sen tähden varoitetaan. Sen tähden sanottiin, mutta me emme ole niitä. Sellaisella uskon asenteella, mutta me emme ole niitä. Vai mitä, että me emme ole myöskään niitä? Me ei olla niitä, jotka vetäytyy. Vaikka tämä maailma, sielun vihollinen, oma liha, sanoo Jari Korhosellekin tänään viimeksi aamulla aivan epäuskoisia ajatuksia. Yksi lurjus oot. Niin olenkin. Mutta tämmöisenäni, kiitos Herralle, saan palvella Herraa tässä hengen uudessa olotilassa. Kiitos Jumalalle. Ja mun ei tarvitse välittää siitä, koska tämä lurjuskin saa mennä Jeesuksen eteen ja saa pyytää samaa Pyhän Hengen täyteyttä kuin kaikki muutkin Jumalan palvelijat. Halleluja. Ei tarvitse vetäytyä. Kaikki ne ajatukset, mitkä yrittää tulla tänne meidän tunnemaailmaan ja missä vaan, ja kun ne yrittää jollain tavalla vaikuttaa jostain syystä semmoista pois vetäytymistä, niin sä tiedät heti, ei, minä en ole se, joka vetäytyy. Koska uskosta lankeaminen, se tapahtuu nimenomaan hiljalleen vetäytymällä. Ei se ole niin, että tämän päivän palava kristitty istuu huomenna tuolla Jumalan kieltäjänä naapurissa vetämässä keskiolutta. Ei se niin ole. Ei se tapahdu niin kuin näin. Se on pieniä hiljattaisia päätöksiä ja siinäkin koko ajan Jeesus rakkaudellisesti vetää rakkauden köysillä. Älä tee näitä päätöksiä. Mä en tiedä, puhuuko Jeesus tänään sulle. Hei, valitse tässä toisin. Tuu enemmän minun läsnäolooni. Mä haluan puhua sulle. Mä haluan täyttää sua mun hyvyyksillä. Mä haluan antaa sulle enemmän janoa. Mulla on sulle käyttöä. Jeesus haluaa puhua sulle ja ehkä jostain syystä on voinut tulla monestakin syystä jonkinlaisia sellaisia, että sä oot jostain syystä ottanut askeleen tai kaksi ja ehkä vähän vetäytynyt pois pyhästä käskystä, hengellisistä asioista, semmoisista harjoitteista, jotka ei ole sun pelastuksen takeena, mutta sun hengellisen hyvinvoinnin takeena, palavuuden apuna. Jeesus ehkä puhuu tänään, en tiedä, Jumala painakoon selvästi sormellaan, vainajahenget mumisee. Jumalan henki puhuu selvästi. Se ei ole semmoinen epämääräinen ahdistava möykky, mistä ei saa kiinni. Sitä voi pyytää Jeesuksen nimessä poistumaan. Mä en halua, mä haluan elää rauhasta käsin, koska sä oot jos vapauttanut mut. Ja Herra, poista tämmöinen ahdistus. Et sä puhu ahdistuksen kautta. Jeesus, sä puhut rauhan kautta. Ja sit kun sä puhut, sä painat sormen selvästi asioihin ja hengen ilmoitus on varma. Ei Jumala kiusaa meitä. Ei se ole semmoista sairaaloista itsensä tutkimista, että hei, mikä on mun palavuuden esteenä. Ei Jumala puhu ahdistuksella, semmoisella epämääräisellä, mistä ei saa kiinni. Kun Jumala puhuu, siinä voi tulla ahdistavia tunteita, mutta vainajahenget mumisee. Jeesus puhuu selvästi. Jeesus puhuu selvästi. Ja siitä ihminen saa kiinni, mitä minun täytyy tehdä. Ja se ei koskaan Jeesuksen puhe ole sellainen, mikä jättää sut katsomaan itseesi. Jeesuksen sellaiset osittain nuhtelevatkin kehoitukset laittaa aina katsomaan häneen. Aina Jeesuksen, koska hän on se, joka sinua auttaa siitä eteenpäin. Mutta jostain syystä Jumala on valinnut kysyä sinulta, tahdotko, että teen sinut terveeksi. Mitä sinä tahtoisit, että minä sinulle tekisin? Jopa sokean edessä, varmaan kaikki nauroi Jeesukselle, mitä sä nyt kysyt sokealta, mitä se haluaa? Totta kai se haluaa näkönsä. Mutta Jeesus halusi, että tuo sokea sanoo, Herrani, että saisin näköni. Ja se tapahtukoon. Ja hän sai näkönsä. Eikö niin? Voi olla myös, että Jeesus meille haluaa kirkastaa asioitaan, mutta hän puhuu sulle selvästi. Jos Jumalan henki puhuu sulle tänään selvästi, niin tee ihmeessä se kaikki, mitä Jeesus sua pyytää tekemään, jättämään pois. Jos sulla on semmoista selittämätöntä ahdistusta, sä sanot, että Jeesus, tämmöistä on nyt ollut. Mä tiedän, Herra, mä haluan, ja sä puhut aina rauhasta käsin. Jeesus työskentelee aina rauhasta käsin. Herra, mä haluan omistaa sun rauhasi. Mistä tämä rauhattomuus johtuu? Ei se aina välttämättä ole syy hengellisissä asioissa. Tämä aika itsessään on jo kerta kaikkiaan niin merkillinen ja monella tavalla pelottava. Koko ajan jotain sotauutisia ja näitä. Kuulkaa, nekin voi järkyttää meidän sisintä maailmaa. Suhde Jeesukseen on ihan palava, ihan kunnossa. Valvominen on kaikki ihan kunnossa, mutta on ulkoisia asioita, mitkä ahdistaa. Siihen voi olla syynä se, että kato vähemmän uutisia. Ei sun tarvitse tietää, kuinka monta on missä milloinkin kuollut. Tee siitä parannusta. Vaikka tietäisi sitä,
että kaikki kansat juuri tänä iltana kääntää katseensa kohti Israelia, ja sinä et ole sitä just uutisista kattonut, ja Jeesus tulee takaisin, niin kyllä sä siinä joukossa oot, vaikka et olisi muistanut uutisia kattoa. Se olisi kamala, jos Herra olisi sanonut, ja muista sit kattoo Suomessa Yle Uutiset siihen ja siihen aikaan, jos et ole kattonut, niin voi olla, että jää tänne. Ei, onneksi se on Jeesuksen veressä niin kuin tämä pelastus, eikä siinä, että sä oot täysin tietoinen, mitä maailmalla milloinkin tapahtuu. Jos nämä uutiset tuottaa sussa semmoista sanoin kuvaamatonta ahdistusta, armahda vähän itseäs, jätä ne joksikin aikaa vähän vähemmälle ja tutki, helpottaako se ahdistus. Eks niin? Otetaan se lutteriasenne, että vaikka huomenna tulisi maailmanloppu ja Jeesus tulisi takaisin, niin hän sanoi, että hän menee istuttaa puutarhaa omenapuun. Pitkällä tähtäimellä suunnitelmia. Mutta näin meidän kannattaa elää. Se on mun mielestä hyvä neuvo. Puhunko mä ihan omiani vai ootteko te ymmärtänyt, mitä mä olen sanonut? No niin, amen. Joku lähetyssaarnaaja sanoi yhdelle afrikkalaiselle, kun se oli ihan epätoivoinen, se sitten kysyi jollain kielellä, että kuunteleeko nämä mua yhtään? Onko nämä ymmärtänyt mitään, mitä mä sanon? Niin se sanoi sille, kun suomalaiset on ihan hiljaa ja vakavissaan tuijottaa sua, niin ne on niin kuin todella keskittymisensä keskipisteessä, aivan siinä satalasissa. Se oli niin vaikea ymmärtää. Ja kyllä se puhujana, siis teissä ei ole nyt mitään vikaa, mutta kun sitä kokee niin kuin itsensä heikoksi, niin sitten sitä kyselee tämmöisiä kysymyksiä. Kun vajavainen tällainen vaan olen. Ja kun rakkaussuhde Kristukseen kylmenee, se synnyttää sitä uneliaisuutta hengellisesti. Jos sä mietit uneliaisuutta, se on semmoinen aika salakavalla juttu. En mäkään muista, miten mä eilen illalla nukahdin. Aamulla sitten, tai no yöllä heräsin, mutta en mä muista, miten mä nukahdin yöllä. Mä vaan olin nukahtanut. Joskus mä herään niin, että mulla on kännykkä kädessä ja se mojahtaa oikein kuuluvasti lattialle ja sitten mä herään siihen. Ai mä olin nukahtanut. Kerta kaikkiaan se tapahtuu, kun annetaan sille nukahtamiselle oikeat niin kuin olosuhteet. Humoristisesti mäkin olen joskus nuorten leirillä sanonut, nuoret saatte valvoa tänä yönä niin pitkään kuin haluatte. Ihanko totta, mutta kyllä, vaikka koko yön. Jos teette sen hiljaa omassa sängyssä, silmät kiinni, niin saatte valvoa vaikka koko yön. No hei, kyllähän siinä nukahtaa, mutta niin, mutta mä lupasin, saatte valvoa koko yön. Siinä tuppaa käymään niin kuin meet illalla siinä sänkyyn ja vedät peiton korviin ja paat silmät kiinni ja oot ihan hiljaa, niin kyllä siinä vaan niin kuin jossain kohtaa nukahtaa. Nyt meillä kristityillä on myös etuoikeus valvoa juuri tätä, että me emme halua luoda olosuhteita, jotka takaa sen, että me hengellisesti nukahdamme. Eikö niin? Ei ole kovin monimutkaista. Mutta silti joskus kyllä vaan Korhosen Jarikin joutuu huomaamaan, että kyllä sitä hengellisesti meinaa niin kuin ihan oikeasti olla vähän semmoisessa niin kuin kiikkustuolissa ja jättää semmoisia asioita pois, mitkä niin kuin oikeasti pitää niin kuin sillä lailla niin kuin hereillä ja terässä. Ja Jumalan henki tässäkin puhukoon meille itse kullekin, mitä se itse kullakin voi olla. Roomalaisten 13 ja 11, ja tehkää tämä, koska tunnette tämän ajan, että jo hetki on teidän unesta nousta. Sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulimme. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Jeesuksen takas tuleminen. Halleluja, tule pian Herra Jeesus. Pankaamme sen tähden pois pimeyden teot ja pukeutukaamme valkeuden varuksiin. Huom, uskoville puhutaan. Vaeltakaamme säädyllisesti niin kuin päivällä, ei mässäyksissä ei ja juomingeissa, ei haureudessa ja irstaudessa ja ei riidassa ja kateudessa, vaan pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus, älkääkä niin pitäkö lihastanne huolta, että himot heräävät. Ne on tosi hyviä neuvoja, hyvin käytännöllisiä, eikä ollut liikaa kaanaan kieltäkään. Nuoret ihmettelee, mikä me kaanaan kieli. Ne on semmoisia asioita, kun uskovat puhuu niin kuin näitä uskon asioita, niin mä kun muistan, mä olin nuorisokahvilassa, mä olin 15 kesäisenä ja siellä jotkut puhuneet uskovat keskenään. Mä seisoin niin kuin vieressä ja mietin, että puhuuko nää niin kuin suomea ollenkaan. Kun ne puhuu jostain hengellisistä asioista, niin mä olin ihan pihalla. 15 kesäinen pystymettästä tullut uskoon. En ollut vielä silloin tullut, 19-vuotiaana tulin uskoon. Ja itse asiassa, kun mä 19-vuotiaana tulin uskoonkin ja istuin keskellä penkkiin, niin mä keskeyttelin puhujaa vaan. Mä anteeksi nyt herra pastori, mutta mitä tarkoittaa sana vanhurskaus? Onko se niin kuin vanha ja hurskas vai mikä homma? He ja muut uskovat pökki toisiaan ja naureskeli, että ai voiko tolleenkin tehdä. Mä sitten opin, että kysytään kokouksen jälkeen nämä kysymykset sitten. Mutta ihan oikeasti, Jeesusta Kristusta, enemmän Jeesusta. Sellainen asenne, semmoinen nälkä kun saa pysyä. Ja sitä saa rakkaudessa pyytää. Miten ihanaa, ei tarvitse teeskennellä yhtään. Jeesuksen eteen saa tulla ja sanoa, Jeesus,
Kiitos, että sä et säikähdä, etkä suutu siitä, että mä saan sanoa, että nämä hengelliset asiat ei ole kiinnostanut vähän aikaa. Mutta nyt haluan, että alkaa kiinnostaa. Nyt haluan taas palaa näille asioille. Jeesus iloitsee. Hän on luvannut, että ne, jotka lähestyy Herraa Jeesusta, niin Jumala lähestyy heitä. Mä uskon, että kun me otetaan semmoinen pieni uskon askel ja pyydetään, että Jeesus, mä haluan lähestyä sua taas, niin Herra ottaa ainakin 10 valtavaa loikkaa ja ottaa meidät syliin ja halaa meitä. Sellainen on tämä rakkaussuhde ja meidän Jeesus. Ei hän tuu meidän luo ja sano, että missä sitä on taas oltu. Ei ole paljon rukouksia kuulunut valtaistuimella. Joka suunnasta, vankilaolosuhteesta, Pohjois-Koreasta tulee rukouksia, mutta siellä sinä, syntinen suomalainen, et rukoillu. Ei Herra ole tällainen. Ei, hän rakkaudella odottaa saada aina armahtaa, rakastaa. Voi kun me saataisiin oikein käsittää sitä syvyyttä, laajuutta ja runsautta, miten Jeesus meitä rakastaa. Me vaan vaivuttaisiin kaikki polville ja kiiteltäisiin loppuilta täällä Jeesusta. Se olisi jotain niin valtavaa, jos me saataisiin kokea sitä rakkautta, mitä hänellä oli ristillään, kun hän rukoili. Isä, anna heille anteeksi, näin ei tiedä, mitä nämä tekee. Ja kun hän on ennen kaikkea uskovien vapahtaja. Hän haluaa enemmän kuin sinä itse, että sä pääset taivaaseen. Niin hänkö ei antaisi meille uudistusta ja valvomiseen ja rukoukseen paloa? Aivan varmasti Jeesus haluaa antaa, koska hän rakastaa sinua. Tällainen ihana Jeesus meillä on ja tätä Jeesusta on ihana kehua. Yö on jo pitkälle kulunut. Yksi pointti vielä, että sitten mä lopetan. Voi olla sellainen tilanne, että on voinut päästä niin kuin pidemmällekin tämä tämmöinen niin kuin nukahtaminen ja uupahtaminen. Ja voidaan olla niin kuin jo aika sikeessäkin unessa ja ehkä tullaan kokoukseen. Täällä vähän niin kuin herätään. Se on vähän niin kuin mä aamulla, kun piti kouluun lähteä, niin vanha kunnon puhelimessa oli torkku. Vielä 5 minuuttia. Sitten taas ihan sikeessä unessa. Kohta herää 5 minuutin päästä ja taas torkku. Tiedättekö te tämän? Tämmöinen loputon torkuttaminen. Lehtomäen Teppo on muuten ihan mahdoton torkuttaja. Oi totisesti. En veli ei halua pilkata, mutta ollaan oltu tuolla hauholla pitämässä yhteisiä raamattupäiviä ja se laittaa ihan sika-aikaisin sen kello heräämään. Ja mä herään aina siihen jäätävään soittoon ekana. Se nukutaan monesti samassa huoneessa siinä. Veli painaa tyytyväisesti vaan torkkuu ja mä en ainakaan enää nukahda. Mä menen sitten keittelemään kahvia ja siellä se torkku soi. Vartin välein aina Tepon torkku. Pikkasen kypsää. Mutta hengellisestikin voi painaa torkkunappulaa. Jumala auttakoon ja muista se, että Jeesuksen armo on ihmeellinen ja me saadaan tulla Herra eteen, jos tämä on tilanne. Voi myös olla niin, että tullaan kokouksiin. Täällä koetaan ihanaa Jumalan hengen läsnäoloa, semmoista heräämistä ihan niin kuin union kaukana. Täällä tullaan painamaan sitten torkkuu. 7 päivän päästä taas uudelleen tullaan heräämään. Tämä voi olla keissi. Näin voi tapahtua. Toivottavasti kukaan ei elä tällaista elämää. Tämä on vaarallista. Ei kannata niin kuin suostua siihen, että antaa ne olosuhteet itselleen, että hengellisesti nukahtaa. Tulee kerran niin kuin, tai 2 kertaa viikossa heräämään vähän niin kuin kokoukseen, että mistä on kysymys. Ja sitten taas vaipuu niin kuin uneen. Tämä on vähän tälleen karrikoidusti sanottu, enkä tiedä onko se nyt ihan teologisesti oikein, mutta Jumalan henki puhutelkoon, jos tämä on niin kuin tilanne. Tästäkin saa ihanalla tavalla kääntyä Jeesuksen puoleen ja pyytää, niin kuin, että en mä halua olla semmoinen jatkuva torkuttaja. Kyllä mä haluan olla niin kuin koko ajan ihan hereillä ja iskussa. Mä en ole sunnuntai-uskovainen, mä oon ihan niin kuin 24/7, 7 päivää viikossa uskovainen. Ymmärrätte nyt, mitä tarkoitan tällä, niin kuin palavasti. Rakkaussuhde oikein, Jeesus, mä otan niin kuin ihan tosissaan tämän. Mä haluan olla siinä parhaassa terässä. Voi totisesti näitä muistiinpanoja. Ei nää lopu niin kuin. Mutta Jesaja 52 ja 1. Heräjä, pukeudu voimaasi Sion, pukeudu juhlapukuusi. Efesolaisten 5.14. Sen tähden sanotaan, heräjä sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Ja oikeasti se päällimmäisenä jääkö meidän mieleen, että hän on ennen kaikkea uskovien vapahtaja. Hän ihan oikeasti haluaa antaa sulle kaiken, mitä tähän uskoelämään tarvitaan. Hän on sun puolella. Amen.